Lexell katkaisee tuonkin ja sen jälkeen jatkotilanteessa sen ottaa Adu. Adu pystyyn, hakee Fofanaa. Fofana hyvin ottaa Fofana pallo siellä haltuun. Kääntää taaksepäin Efimov. Efimov alueelle pystyyn, siinä Lindholm. Lindholm kääntää taakse ja Tiemoko Fofana piskee pallo maaliin. Ei siinä Fofanalla sitten kauaa tarvitse tulla kentällä olla, kun on hyvä syöttö Simon Lindholmelta sinne maaliedustalle ja Fofana iskee ensimmäisen maalinsa Ekkenäs IF-paidassa ja iskee sen kyllä todella nopeasti. Ei ehdi paljon, nyt en näe pelikelloa. Tuolta pystyt ihan tähän hätästä sanomaan, mikä oli se aika. Ja kyllä selkeästi tuntuu siltä, että Jaronkopissa on paremmat urheilujuomat puoliajalla ollut sille. Tällä hetkellä hyvän näköistä tekemistä kyllä punapaidalta. Nyt sitten Myyräviikko oikealta laidalta vapaana. Leikkaus sen keskustaana Kruunholm. Uudelleen Myyräviikille. Nyt he pystyvät rakentamaan ihan laadukkaita hyökkäyksiä toisessa perään. Holnes. Ja Kruunholm, joo, siellä on pallo sitten ensimmäistä kertaa maalissa, kun Reme Saho sen ohjaa sisään. Se on upeasti rakennettu hyökkäys. Oikean laidan puolelta keskitys tulee boksiin. Ja Reme Sahon kauden ensimmäisen maali. Tämä on iso maali Joni Reme Saholle, joka ei ole saanut maalitilijan avattua. Ei sitten mistään tällä kaudella. No onko sitä makoisampaa paikkaa avata kuin derbyssä? Kruunholmilta fantastinen pallo. Reme Sahon juoksu ristiin. Oikea jalka vapaaksi ja pallo kattoon 1-0-1. Onko se Kristani vai MPP:s? Mä muistan vaan, joo, se oli tuossa Nistanpäis. Siinä laita hyökkää oli yksin läpi ja häntä revittiin paidasta, vauhti vähän hidastui, niin hän jäi näyttämään tuomarille sitä, vaikka olisi päästy yksin läpi, kun saattiin juoksua vaan. Nyt on Akpovetta! Yes. Ja se on okei! Akpovetta! Joka tarvitsee tasan tarkkaa 68 minuuttia vihreässä paidassa ja pallo on maalissa. Hän itse sanoi, että hän tuli tänne samalla lailla kuin edellisellä kerralla pelastamaan ja nostamaan vihreät sieltä alhaalta takaisin peleille mukaan. Ja sieltä muuten lähtee koko Green Family tällä hetkellä Oken kanssa juhlimaan. Selman harhauttelee sinne Ulmasta, nyt tulee kuitenkin kiire. Pystyy kuitenkin pelaamaan hyvin sinne keskustaan. Ja näin siitä ei IFK pääse riistoon. Nyt tulee puolestaan kotijoukkue. Bansa taustalle sinne Kajatille. Ja sitten uusi paikka ja näin on pallo ensimmäistä kertaa verkossa. Hussein Mohamed maali tekijänä ja menee vielä tuulettamaan sinne IFK-kannattajien eteen. Ja nyt sieltä sitten alkaa lentää tavaraa jo kentän puolelle. Nyt ei välttämättä ollut ehkä se fiksuin teko. Mutta joka tapauksessa tunnetta peliin saadaan. Himosen heitto siihen keskustaan kohti Järvistä. Sitten Tikinio Kujanpää. Laidalta löytyy Ahadi, joka ei monta kertaa ollut tänään pallossa, mutta nyt keskittää upeasti. Ja näin iskee Antti Ulmanen pallon verkkoon. Lukemat 1-1 ja Ulmanen näyttää sinne Jäps yleisöllä, että ei lähde tätä maalia tuulettamaan. Nyt on kyllä eroa tuuletuksissa kuin yöllä ja päivällä. Ja katsotaan, mihin suuntaan savut lähtevät vai pystytäänkö peliä tässä jatkamaan vai pitääkö laittaa hetkeksi poikki. Tuuli taitaa olla kuitenkin sellainen, että peliä jatketaan. Tänään siis noin parisataa Stadin Kingiä saapunut seuraamaan tätä ottelua Helsingistä ja siellä myöskin pommit paukkuvat. Samalla Helsingin IFK on kulma ja se tulee sinne verkkoon asti. Antti Ulmanen jälleen maalitekijänä ja lukemat 1-2. Takatolpalle pallo leijailee ja sieltä Antti Ulmanen käy iskemässä sen verkkoon. Tässä nähdään uudestaan samalla kun siellä Kingit soihduttavat, niin pallo pomppii takakulmalle ja Antti Ulmanen sieltä. Antti Ulmanen ja Aatu Kujanpää siirtyvät kentältä pois.
kun nyt tulee sitten Saira laukoo ja laukoo pallon tarkasti verkkoon ja nyt alkaa pikkuhiljaa IFK ratkaista tätä kamppailua. Nikolas Sairan kauden toinen osuma ja sitten siellä painitaan jo vähän katsomossakin järkkäreiden ja Stadin Kingien välillä. Mutta IFK joka tapauksessa juhlii. Saira pääsee siitä palloon. Jäpsin heitto. Karkulowski hakee keskitystä. Se kilpistyy ensimmäiseen mieheen. Sitten tulee uutta palloa boksiin ja se painuu myös verkkoon. Joona Tapani pääsee sieltä jatkamaan maalin edustalta kauden avausosumansa, mutta onko se vain laiha lohtu tässä vaiheessa? Ja sitten lipeä pallo Pasasen rajaheitosta. Vähän ehkä liukas pallo, kun sateella pelataan. Joonas Kekarainen tulee vasenta, laittaa pitkin. Tavoittelee loistavalla keskityksellä maali edestä. Kristian Ylijähtästä, joka niittaa loistavan keskityksen päätteeksi. Käpan 1-0 johtoon. Olipa upea maali. 40. minuutti käynnissä. Ja Käpä iskee. Joonas Kekarainen, loistava keskitys. Ja samalla kun täällä katselen papereita, niin Käpä iskee toisen maalin. Ja näyttäisi siltä, että maalin tekijänä on Tomas Lahdensuo. Ainakin siihen maaliin mies tuulettaa. Ja Söderbeckin kullapotku tulee siihen etualueelle. Ja pilkkua näyttää Matti Ruut. Tilanteessa rikottu pelaaja Pasi Forsman. Joten nyt on kyllä Käpä vahvoilla tässä pelissä. Tuleeko hämyä vai suoraa laukausta? Söderbeck ampuu hienon pilkun sinne oikeaan kulmaan. Aivan tolpan juureen maata pitkin. Ja Käpä johtaa peliä 3-0. Viime ottelussa JIK pelasi. Ja sieltä tulee seuraava maali, kun täällä katsellaan jälleen papereita. Maalitekijä numero 10, Marius Söderbeck. Ja Söderbeck tekee toisen maalin tähän peliin. Nyt hänellä 5 osumaa kasassa. Joten mitään sen ihmeellisempää ei tuossa tilanteessa nyt kuitenkaan onneksi ollut, ja mies on täydessä timmissä ja pallomaalissa Daniel Rantanen ja TPS siirtyy 1-0 johtoon. Näitä nopeita maaleja tehdään. Nyt on 4. minuutti juuri umpeutumassa, kun TPS siirtyy 1-0. Hyvä alku. Lahdenmäki, sen jälkeen sitten Koivisto, Paananen. Paananen pistää Fatille juoksupalloa, nyt pääsee Fati hyvää paikkaa ja sitten se lähtee, sieltä se tulee se tasoitus tähän peliin. Babacar Fati tasoittaa Kasper Paanasen syötöstä, 9. minuutti käynnissä ja lukemat 1-1. Se oli nopeaa, todella hyvä, tehokas hyökkäys. Babacar Fati pääsee siitä ehkä vähän onnekkaasti loppujen lopuksi eteenpäin, mutta kuitenkin Kasper Paanasen syötöstä, eli Kasperi tänään syöttövoimana. Pallo pysyy kuitenkin jälleen mustapaidolla. Penga, hieno katko Pengalta. Gero pelaa taaksepäin, Hämäläinen. Nyt pääsee TPS jälleen tulemaan. Hämäläinen tulee. Käteä keskellä, riski ja vasurilla. Hieno maali. Tarkka laukaus. 19. peliminuutti. Riku Riski rämäyttää pallon maaliin ja näin. TPS johtaa ottelua 3-1 ja Kasper Hämäläinen jälleen maalin syötteenä. Kappele tänään syöttöjä jo 2 kappaletta.
Penga. Pakkanen. Pakkanen keskelle. Riski. Lähteekö vedolle? Ei vielä. Kääntää Hämäläiselle. Ja oi, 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 oi. Kappe Hämäläinen jää 3-1. Olipa maali. 28. peliminuutti. TPS johtaa 3-1. Kasper Hämäläinen. Siitä pieni kiva nosto sen jälkeen, kun Riku Riski on pallon tarjoillut. Ei voi muuta sanoa kuin ohojaa, mikä maali. Niistä ottelun kaltaista kuviota tässä nyt tuskin nähdään. Ja jos nähdään joku, niin nähdään erilainen. Rantasen kulma tulee tällä kertaa pitkänä sinne maali taustalle ja se on siellä. Samba Penga puskee pallon sisään juuri kun 39. peliminuutti lähtee käyntiin. Kulmapotkusta Samba Penga maalin tekijänä ja Samballe kyseinen maali on kauden ensimmäinen. 4-1 johtaa TPS.